Ennen kuin aloitamme, pyytäisin teiltä pienen asian. Pyrin kovasti saavuttamaan 1000 tilaajan rajapyykin. Se on minulle todella merkityksellinen luku. Painakaa tilauspainiketta. Se on vain yksi klikkaus, mutta valtava motivaatio minulle tehdä seuraava video. Kiitos teille todella paljon. Hänet myytiin vangiksi. Mies, joka vapautti hänet, ei tiennyt, että hän oli ylipäällikkö. Älä koske minuun, ihminen, en tarvitse sanojasi. Kun hän romahti luolan seinää vasten, hänen valtava ruumiinsa valui alas märkää kiveä pitkin kuin kuoleva ukkonen. Hän oli ollut siellä 2 päivää, ehkä 3. Ketju, joka oli pultattu rautakauluksen läpi hänen kaulansa ympärillä, ankkuroi hänet seinään kuin eläimen. Hänen ranteensa olivat raa'at. Hänen huulensa olivat halkeilleet. Ulkona jäätävä sade hakkasi vuoristosolaa, ja miehet, jotka olivat myyneet hänet, olivat jo kauan poissa, varmoja, että hän ei selviäisi kylmästä. Edran oli vain piipahtanut luolaan paetakseen myrskyä. Hän oli kukaan, köysintekijä maista, kantoi vain kuluneen laukun ja pienen terän leikkaamiseen. Hän liikkui häntä kohti joka tapauksessa, kädet koholla, sydän pamppaillen rinnassaan. Hän katsoi häntä silmillä, jotka eivät anelleet. Vaikka hän oli kahleissa, vaikka hän tärisi, hän piti itsensä kuin joku, joka oli tottunut toteltavaksi. Hän ei huomannut sormuksessa olevaa rautarengasta, joka oli nyt mustunut, mutta lian alla epäilemättä komentajan sinetti. Hän alkoi vain työstää ketjua. Jos olisit Edin, olisitko pysähtynyt auttamaan häntä vai kävellyt pois? Ja luuletko hänen olevan vain vanki vai jotain paljon suurempaa? Jätä vastauksesi kommentteihin ja tilaa, jotta et missaa, mitä tapahtuu, kun hän lopulta kertoo hänelle, kuka hän todella on. KTH. Kylä sijaitsi Harmaametsän reunalla, jossa vuoret alkoivat ja sivilisaatio useimpien ihmisten mielestä päättyi. Se ei ollut paikka, jonka ihmiset valitsivat asua. Se oli paikka, johon ihmiset päätyivät. Edin Moss oli päätynyt sinne 7 vuotta sitten 23-vuotiaana murtuneella kädellä, tyhjällä kukkarolla ja ilman muuta paikkaa minne mennä. Hän oli nyt 30 ja Carthista oli tullut hänen elämänsä muoto. Ei siksi, että se oli hyvää, vaan siksi, että se oli tuttua. Hänen mökkinsä sijaitsi kylän pohjoisreunalla, puoliksi hautautuneena mäntyneulojen alle, ja sitä oli korjattu niin monta kertaa, että seinät olivat enemmän paikattuja kuin alkuperäistä puuta. Katto vuoti 3 kohdasta. Hänellä oli saviruukkuja jokaisen tipan alla, ja rankkasateessa niiden rytmi muuttui eräänlaiseksi musiikiksi, johon hän oli tottunut. Hän teki köyttä. Se oli rehellistä työtä, joskaan ei mielenkiintoista. Hän keräsi hamppua laaksokauppiailta, kiersi ja punoi sitä pitkiksi spiraaleiksi pihallaan ja myi sitä tukki- ja jokimiehille, jotka kulkivat 2 kaudessa. Hän oli hyvä siinä. Hänen kätensä, vanhasta oikean keskisormen vammasta huolimatta, joka oli jättänyt sen käyräksi ja jäykäksi, osasivat lukea jännitystä ja paksuutta samalla tavalla kuin muut miehet lukivat kasvoja. Hän ei koskaan tehnyt köyttä, joka olisi katkenut ennen aikojaan. Hän oli oppinut ammatin isältään, joka oli oppinut sen omaltaan. Mossin suku oli ollut köysintekijöitä 3 sukupolvea, merkityksettömiä ja tyytyväisiä. Edin oli viimeinen heistä. Hänen äitinsä oli kuollut 12-vuotiaana, kuumeeseen, nopeasti ja armottomasti. Hänen isänsä oli seurannut 4 vuotta myöhemmin, ei sairauteen, vaan johonkin vähemmän nimettävään, johonkin, joka tapahtui, kun ihmisen syy jatkaa joka päivää hiljaa katosi. Edinille oli jäänyt työkalut, mökki ja koira nimeltä Spool, joka oli elänyt vielä 8 vuotta ennen kuin oli mennyt samalla hiljaisella tavalla. Hän oli yrittänyt kerran olla jotain enemmän. 19-vuotiaana hän oli seurannut tyttöä nimeltä Caesar markkinakaupunkiin Roveniin, uskoen, että rakkaus ja uusi kaupunki olivat samanlaisia uusia alkuja. Ne eivät olleet. Caesar oli valinnut kauppiaan pojan, jolla oli puhtaat kädet ja tulevaisuus, joka ei haissut hampulta. Edin oli palannut Cathyin vähemmän kuin oli lähtenyt, ei vain rahassa, vaan siinä erityisessä itseluottamuksessa, joka nuorella miehellä on ennen kuin elämä korjaa hänet. Hän ei ollut yrittänyt uudelleen, ei rakkauden kanssa, ei kaupunkien kanssa. Hänellä oli sen sijaan koodi niin yksinkertainen, että se tuskin ansaitsi nimeä.
Hän ei jättänyt kärsimystä huomiotta. Siinä se oli. Ei sankaruutta, ei ideologiaa, vain kyvyttömyys kävellä loukkaantuneen asian ohi pysähtymättä. Hän oli kantanut loukkaantuneita koiria tieltä. Hän oli istunut vanhan Meritin, myllärin lesken kanssa 3 talvea surussa, sanomatta mitään, mutta tuoden polttopuita. Hän oli kerran kiivennyt puuhun myrskyssä vapauttaakseen ansassa olleen haukan, ansaiten siitä viillon käsivarteensa. Hän ei odottanut kiitosta. Hän ei odottanut mitään. Hän auttoi, koska vaihtoehto oli tulla sellaiseksi ihmiseksi, joka ei auttanut, ja hän oli nähnyt, miltä se näytti. Juuri tämä ominaisuus, merkityksetön, vaistomainen ja täysin tiedostamaton, sai hänet piipahtamaan luolaan sinä iltana ja sitten jatkamaan eteenpäin sen sijaan, että olisi perääntynyt. Örkki oli suurin henkilö, jonka hän oli koskaan nähnyt. Hän oli päätä pidempi kuin kukaan mies Garthissa, vaikka hän lysähti luolan seinää vasten. Hänen hartiansa olivat leveät kuin ladon ovet. Hänen ihonsa oli syvän harmaan vihreä, sateen jälkeisen liuskekiven väriä. Hänen hiuksensa, tummat ja paksut, olivat irronneet siitä, mikä oli ollut letti, ja putosivat hänen kasvoilleen ja toiselle olkapäälleen takkuisina köysinä. Hänen vaatteensa olivat olleet kerran hienot. Idren näki, että jopa luolan hämärässä kangas ei ollut karkeaa villaa. Se oli jotain raskaampaa, jolla oli rakenne, ja pitkin sitä, mitä kauluksesta oli jäljellä, hän pystyi erottamaan tumman kirjailun kuvion ennen kuin muta ja veri peittivät sen. Ketju oli rautaa, raskasta, vakavaa rautaa, sellaista, jota käytetään myllypyörissä ja sataman porteissa. Se kulki kauluksesta hänen kurkussaan syvälle luolan seinään pultattuun pulttiin. Kuka tahansa, joka oli tuonut hänet tänne, ei ollut tehnyt sitä huolimattomasti. Hän katsoi häntä valtavilla tummilla silmillään, ja jopa uupumuksen ja kivun läpi ne silmät olivat täysin valppaat. Ne olivat sellaisen silmät, joka arvioi kaiken. Uhka, etäisyys, aikomus. Ennen kuin hän päätti, miten vastata, hän oli käskenyt häntä olemaan koskematta häneen. Sitten hän oli menettänyt voimansa jatkaa sitä. Edin kyykistyi hänen tasolleen, mikä asetti hänet hänen silmälinjansa alapuolelle, jopa istuen. Hän avasi laukkunsa hitaasti, tekemättä äkkinäisiä liikkeitä, samalla tavalla kuin hän lähestyisi pelästynyttä eläintä. Hänellä oli vettä, ei paljon, mutta tarpeeksi. Hän ojensi sitä. Hän tuijotti sitä, sitten häntä. Hän asetti sen maahan heidän väliinsä ja palasi katsomaan ketjua. Pultti oli vanha. Ei ketju, joka oli uusi, mutta pultti oli ajettu olemassa olevaan rautatyöhön, johonkin edellisestä rakenteesta jääneeseen. Hän pyyhkäisi sormillaan sitä pitkin, tuntien ruosteen uudemman metallin alla. Hänen teränsä oli liian pieni vipuamaan sitä, mutta luolan lattialla oli irtonaisia kiviä, ja hänen köysintekijän vaistonsa kertoivat hänelle, että oikealla kulmalla ja riittävällä voimalla vanha rauta ja märkä kivi eivät tulleet toimeen. Hän työskenteli hiljaa. Hän katsoi häntä koko ajan. Jossain vaiheessa, ilman että hän pyysi, hän siirsi asentoaan hieman, juuri sen verran, että hän sai paremman pääsyn pulttiin. Se oli pieni asia, mutta se oli valinta. Hän löysi hänen vasemman olkapäänsä takaa, juuri näkyvissä hänen tunikansa revitystä reunasta, merkinnän hänen ihollaan. Hän ei katsonut sitä tarpeeksi kauan ymmärtääkseen sitä. Hänellä oli työtä tehtävänä. Mitä hän ei tiennyt, mitä hän ei olisi voinut tietää, oli, että arpeutumien kuvio, joka muodosti tuon merkinnän, annettiin vain yhdelle arvolle Vorai-klaanissa. Se ei ollut koristeellinen. Se ei ollut klaanin liittymä. Se oli komentovalta, ylipäällikön merkki. Olento, joka hallitsi jokaisen soturin, jokaisen piirityskoneen, jokaisen sopimuksen ja sodanjulistuksen liikkeitä, jotka tulivat Vorai-kansalta. Luolaan kahlehdittu nainen ei ollut sotavanki. Hän oli syy sotien päättymiseen. Hän sai pultin irti juuri ennen keskiyötä. Hän ei kysynyt hänen nimeään ensimmäisenä yönä. Hän ei tarjonnut sitä. Sen sijaan, kun hän oli auttanut hänet jaloilleen ja antanut hänelle loput vedestä, hän tarjosi yhden katseen, ei kiitollisen tarkalleen, mutta jotain sen vieressä, tunnustuksen. Hän oli tehnyt jotain. Hän oli havainnut sen.
He olivat tasoissa. Hän pystyi tuskin kävelemään. Hän ei ollut kysynyt, minne hän halusi mennä. Hän oli yksinkertaisesti alkanut kävellä kohti mökkiä, ja hetken kuluttua hän oli seurannut. Edran oli kasvanut ilman paljon, mutta hän ymmärsi, että ilman paljon kasvanut ei ollut sama kuin ei tietäisi mitään laadusta. Hän oli käsitellyt kallista köyttä. Hän oli nähnyt hienoa kangasta kauppiailla, jotka kulkivat kaatissa. Kun hän käveli örkin edellä ajavassa sateessa, hän oli yhä varmempi, että mitä tahansa hän oli pukeutunut ennen kuin se oli revitty ja mutainen, oli maksanut enemmän kuin kaikki, mitä hän omisti. Hän ei sanonut tätä. Mökissä hän sytytti tulen ja antoi hänelle peittonsa ja tuolinsa, hänen ainoan kunnollisen huonekalunsa, leveän istuimen, jonka hän oli itse tehnyt jokipuusta. Hän istui siinä kuin hän istuisi tällaisissa tuoleissa joka päivä, selkä suorana uupumuksesta huolimatta, leukatasolla. Hän huomasi, että hän oli piilottanut oikean kätensä, sen sormuksen kanssa, reitensä alle. Hän teki liemen kuivatuista yrteistä ja leivän kannasta, joka oli 3 päivää vanha. Hän lämmitti sen tulella ja asetti sen hänen viereensä ilman kommentteja. Hän katsoi sitä pitkän hetken. Sitten hän sanoi muodollisella, varovaisella tavallaan, että hän ei ollut tottunut vastaanottamaan ruokaa muukalaisilta. Hän sanoi hänelle, että hänen ei tarvinnut syödä sitä. Hän söi sen. Hänen nimensä, hän sanoi lopulta, oli Vraa. Vain se, ei sukunimeä, ei alkuperää. Hän ei painostanut. Hän kertoi hänelle nimensä ja ammattinsa ja kylän nimen. Hän kertoi hänelle, että hän oli tervetullut lepäämään, kunnes hän oli tarpeeksi hyvin jatkaakseen minne tahansa oli menossa. Hän kertoi hänelle, että nurkassa oli patja, jolla hän voisi nukkua, tai tuoli, jos hän niin halusi, ja että hän ottaisi lattian. Hän sanoi, että tämä oli tarpeetonta. Hän sanoi, että se ei ollut ongelma. Oli pitkä hiljaisuus, jonka aikana hän näytti arvioivan uudelleen jotain perustavanlaatuista ymmärryksestään ihmisen käyttäytymisestä. Edinin määrittävä muisto, se josta hän ei puhunut, mutta joka eli jokaisen tekemänsä päätöksen takana, oli hänen 19 vuodeltaan ennen Chessaa, ennen Drovenia. Keväällä oli ollut tulva, Harmaametsän joki oli puhjannut tenkereensä, Nielaisten laakson reunalla olevat matalat maatilat. Hän oli ollut miesten joukossa, jotka menivät auttamaan. He olivat liikkuneet nopeasti, vetäneet ihmisiä katoilta ja yläikkunoista. Hän oli ollut matkalla maatilalle, jossa lapsi näkyi yläikkunassa, kun vesi oli siirtynyt, ylävirran nousu, ja saadessaan itsensä korkeammalle maalle kaauksessa, hän oli menettänyt lapsen ikkunan näkyvyyden. Kun he palasivat siihen maatilaan, lapsi oli poissa. Hän ei ollut aiheuttanut tätä. Hän tiesi sen. Pelastusoperaatiota järjestäneet miehet sanoivat niin. Hänen isänsä sanoi niin. Logiikka oli selvä, mutta hän oli katsonut sitä ikkunaa ja laskenut oman turvallisuutensa ensin 3 sekunnin ajan, ja sitten nousu oli tullut. 3 sekuntia. Hän oli kantanut niitä sekunteja siitä lähtien, ei syyllisyytenä, joka tuhosi hänet, vaan muistutuksena, kalibrointina. Hän ei enää laskenut niin. Hän liikkui ensin ja arvioi jälkeenpäin. Siksi hän oli kävellyt kohti kahlehdittua örkkiä sen sijaan, että olisi kävellyt pois hänestä. Vaarn oikea nimi, hänen koko nimensä, se, jota puhuttiin vain muodollisissa neuvostoissa ja Voraiklaanin valaseremonioissa, oli Var ja Dorat, pohjoisten alueiden ylipäällikkö, klaaniäidin ääni, Harmaametsän sopimuksen arkkitehti. Hän oli 31-vuotias. Hän oli ollut komentajana 6 vuotta edeltäjänsä, miehen nimeltä Dorat, kuoleman jälkeen, jota hän oli rakastanut kuin isää ja haudannut täysin sotilaallisin kunnianosoituksin kukkulalle, jonka hän oli henkilökohtaisesti valinnut. Hän ei ollut valinnut tätä elämää. Hänet oli muokattu sitä varten siitä lähtien, kun hän oli tarpeeksi vanha pitämään harjoitusmiekkaa. Sotapäällikön ja diplomaattisen lähettilään tyttärenä hän oli kasvanut ymmärtäen, että hänen arvonsa oli strateginen. Hänen avioliittonsa oli ehdotettu ja keskusteltu ennen kuin hän oli 20. Hän oli hylännyt 3 järjestelyä sillä perusteella, että hän ei voinut johtaa tehokkaasti poliittisesta liitosta, jota hän ei kunnioittanut. Klaanin vanhimmat eivät olleet tyytyväisiä. Hänen äitinsä oli ymmärtänyt, mitä kukaan ei ollut odottanut. Ei hänen neuvonantajansa, ei hänen klaaninsa,
eivät kauppiaat ja lähettiläät, jotka tulivat neuvottelemaan hänen pöytänsä. Hänen toisena komentajana, soturi nimeltä Bretka, joka oli palvellut häntä 4 vuotta ja johon hän oli luottanut täysin, oli järjestänyt menneisyyden tarkkailun. Väijytys oli ollut nopea ja tarkka, eikä sen tarkoituksena ollut tappaa häntä. Hän oli tajunnut tämän myöhemmin. Tarkoituksena oli myydä hänet välittäjälle, joka kävi kauppaa epätavallisilla poliittisilla omaisuuserillä. Kahleissa oleva örkkikomentaja oli arvokkaampi kuin kuollut. Hän oli herännyt siinä luolassa kaulapanta kaulassaan ja 2 päivän sumussa siitä, millä ikinä hänet oli huumeilla tainutettu. Hän oli ollut yksin. Miehet, jotka olivat myyneet hänet, olivat kertoneet välittäjälle, että hän oli jonkin verran merkittävä klaanisoturi. He eivät olleet tienneet, kuka hän todella oli. Tämän hän oli alkanut ymmärtää, oli syy siihen, että hän oli yhä elossa. Jos välittäjä olisi tiennyt, hänet olisi siirretty välittömästi. Sen sijaan hän oli ollut huolimaton, jättänyt hänet kahleisiin luolaan järjestäessään kuljetusta, ja sitten köysien tekijä kylästä, josta hän ei ollut koskaan kuullutkaan, oli kävellyt sisään sateesta. Hän makasi hänen vuoteellaan ensimmäisenä yönä ja kuunteli hänen hengitystään lattialla, ja ajatteli sitä, että hän oli antanut hänelle sänkynsä pyytämättä ja ilman ilmeistä odotusta. 6 komentovuoden aikana hänelle oli tarjottu jatkuvasti asioita, lahjoja, liittoutumia, imartelua, uskollisuutta, mutta aina näkyvissä alla olevan tuoton matematiikan kanssa. Tällä miehellä ei ollut matematiikkaa. Hän oli nähnyt kärsimystä ja liikkunut sitä kohti. Hän ei tiennyt, mitä tehdä sen kanssa. Hän ei myöskään nukkunut hyvin. Unet tulivat kuten aina. Dratin viimeisen henkäyksen ääni. Komentomerkin painon painaminen hänen olkapäähänsä. Sotureiden kasvot, jotka hän oli lähettänyt taisteluun, joista jotkut eivät olleet palanneet. Hän oli tottunut uniin. Hän oli oppinut heräämään niistä hiljaa, kuten johtajat oppivat olemaan näyttämättä heikkoutta. Hän ei tiennyt, että hän kuuli hänet. Ensimmäiset 3 päivää olivat varovaisia ja hiljaisia. Hän vaihtoi siteen hänen ranteisiinsa joka aamu. Kahleet olivat leikanneet ne, ja hän alistui tähän ilmeellä, joka ilmaisi henkilöä, joka sieti välttämätöntä haittaa. Hän käytti kuorta ja kuivattuja lehtiä, joita hän piti omiin vammoihinsa, ja vaikka se ei ollut hienostunutta lääketiedettä, se oli tehokasta. Hän huomasi tämän. Hän kysyi toisena päivänä, mistä hän oli sen oppinut. Hän kertoi, että hänen isänsä oli opettanut hänelle, että köysityö ja puun hakkuu tekivät miehen tutuksi haavojen ja infektioiden kanssa. Hän tallensi tämän muiden havaintojensa joukkoon. Taitavat kädet, yrttitieto, hiljainen osaaminen, ei sitä, mitä hän oli odottanut ihmiskyläläiseltä. Hän keitti yksinkertaista ruokaa, viljapuuroa, kuivattua kalaa, juureksia. Annokset olivat pieniä. Hän ei valittanut. Hän söi sen, mitä hänelle annettiin, mikä kertoi hänelle jotain hänen omasta nälästään ja myös hänen pidättyvyydestään. Hän oli nähnyt ihmisten syövän, kun he olivat todella nälkäisiä. Hän söi kuin joku, joka oli päättänyt, että syöminen oli välttämätöntä ja aikoi tehdä sen oikein. 3. päivänä hän seisoi hänen ikkunansa luona ja katsoi, kun hän kiersi köyttä pihalla. Hän työskenteli varhaisessa kylmyydessä, hengitys höyrysi, kädet liikkuivat rytmissä, jota hän oli ylläpitänyt lapsuudesta asti. Hän katsoi pitkään. Hän oli tietoinen hänen katsomisestaan ja piti liikkeensä tasaisena. Myöhemmin, kun hän tuli sisään, hän sanoi, että hänen työnsä oli meditatiivista. Se oli havainto, ei kohteliaisuus. Hän ajatteli sitä ja oli hänen kanssaan samaa mieltä. Hän kysyi, voisiko hän opettaa häntä. Hän katsoi hänen käsiään, valtavia ja taistelunarpeilla merkittyjä, ja sanoi, että hän voisi yrittää. Se meni aluksi huonosti. Hänen sormensa olivat liian vahvat. Hän rikkoi jatkuvasti hamppua. Hän näytti hänelle, miten tuntea jännitys voiman sijaan, miten kuunnella materiaalia. Hän oli nopea oppilas, kun hän ymmärsi periaatteen. Oppitunnin loppuun mennessä hän oli tehnyt 2 jalkaa kelvollista lettiä, ja hän tarkasteli sitä keskittyneellä ilmeellä, joka ilmaisi henkilöä, joka ei hyväksynyt keskinkertaisuutta missään, mukaan lukien toiminnoissa, joita hän ei koskaan tarvitsisi uudelleen. Hän ajatteli, että hän näytti tyytyväiseltä, vaikka hän ei sanonut niin.
Sinä yönä he istuivat tulen ääressä ensimmäistä kertaa ilman, että hiljaisuus oli epämukavaa. Hän kysyi häneltä kylästä, kauppareiteistä, vuoristoalueiden politiikasta, kysymyksiä, jotka vaikuttivat satunnaisilta, mutta joilla oli sotilaallisen arvioinnin rakenne. Hän vastasi rehellisesti, ihmetellen miksi hän halusi tietää. Hän opetti hänelle 2 sanaa voraikielellä. Ensimmäinen tarkoitti jotain kunnian ja velan välillä. Sanaa, jolla ei ollut yksittäistä ihmisvastaavuutta. Tilaa, jossa velkaa jollekin jotain, mitä ei voitu maksaa takaisin tavaroilla. Toinen tarkoitti kotia, mutta tarkemmin paikkaa, joka pitää nimesi. Hän harjoitteli molempia sanoja epätäydellisellä ääntämisellä, ja hän korjasi häntä epäystävällisesti, mikä yllätti hänet. Hän sai hänet nauramaan 4. päivänä täysin vahingossa. Hän oli korjannut osaa katosta ja astunut löysälle laudalle, ja istui hyvin äkillisesti ja arvottomasti alla olevaan mutaan. Ja ääni, jonka hän päästi, yllättyneenä, ei esitettynä, oli syvä ja aito, ja täytti pihan kuin kello. Hän peitti suunsa välittömästi. Hän katsoi häntä mudasta ja sanoi suurella arvokkuudella, että tämä oli perinteinen kath-tervehdys. Hän nauroi uudelleen, pidempään tällä kertaa. Jotain muuttui sen jälkeen, pieni mutta todellinen. Hän alkoi auttaa vammoistaan huolimatta. Hän ei voinut tehdä mitään, mikä vaati hänen ranteitaan, mutta hän piti asioita paikallaan, siirsi raskaita materiaaleja, jotka olisivat vaatineet häneltä 2 matkaa. Ja kerran, kun kauppiaan kärry oli juuttunut pyöränsä mutaan tien reunassa, hän oli mennyt ulos ja yksinkertaisesti nostanut sen vapaaksi yhdellä kädellä. Kauppiaan sanattomaksi hämmästykseksi hän kertoi hänelle illalla, että hän saisi hänet näyttämään epäpätevämmältä koko kylän edessä. Hän sanoi, ettei se ollut hänen tarkoituksensa. Hän sanoi, että hän tiesi olemansa kiitollinen avusta. He olivat hiljaa yhdessä. Tuli paloi alas. Jollain hetkellä, suunnittelematta, hän kertoi hänelle jotain todellista, että hän ei ollut nauranut vapaasti pitkään aikaan. Että hänen asemansa, hän ei sanonut mitä asemaa, vaati eräänlaista jatkuvaa painovoimaa, että hän oli unohtanut, että oli mahdollista istua tulen ääressä ja olla sanomatta mitään erityistä, ja että se riitti. Hän kertoi hänelle, että hän ymmärsi yksinäisyyttä, joka käytti erilaista kasvoa. Hän katsoi häntä, ja se oli erilaista kuin aiemmat katseet, arvioinnit, laskelmat. Tämä oli vain hän katsomassa häntä. Hän nukahti tuolissaan sinä yönä. Hän peitti hänet omalla peitollaan ennen kuin otti patjan. Kumpikaan heistä ei tunnustanut tätä aamulla, mutta hän huomasi sen ja hän tiesi, että hän oli huomannut. 8. päivänä he tulivat hänen peränsä. Edran oli tien reunassa myymässä köyttä tukkimiehelle, kun hän kuuli äänen, ei kavioiden kopinaa, vaan jotain raskaampaa. Hän kääntyi nähdäkseen kolonnin liikkuvan puurajan läpi. 5 örkkiä panssarissa kantamassa tunnistamattoman klaanin värejä. He eivät liikkuneet kuin matkustajat. He liikkuivat kuin ihmiset, jotka tiesivät tarkalleen, mitä etsivät. Hän käveli takaisin mökkiin tahdilla, jonka hän piti tarkoituksella rauhallisena. Hän oli jo ikkunassa. Hän oli kuullut heidät ennen häntä. Hänen koko olemuksensa oli muuttunut, ei peloissaan, vaan muuttunut, jännittynyt. Nainen, joka oli nauranut hänen pihallaan, oli yhä jossain, mutta jotain vanhempaa ja kovempaa oli palannut hänen kasvoilleen. Hän kysyi hiljaa, tunsiko hän heidät. Hän sanoi kyllä, että he olivat hänen kansansa. Hän odotti. Hän kääntyi ikkunasta ja katsoi häntä, ja hän ymmärsi ennen kuin hän sanoi sanaakaan, että oli jotain, mitä hänelle ei ollut kerrottu. Tapa, jolla hän katsoi häntä, ei pelolla, vaan ilmeellä henkilöä, joka oli kantanut painoa, jonka hän oli aikeissa laskea. Hän kertoi hänelle, ei kaikkia kerralla, paloina. Jokainen lause mittasi hänen arvoaan, hänen täyttä nimeään, petosta, joka oli jättänyt hänet siihen luolaan, mistä hän oli hänet vapauttanut. Ja kuka hän oli, kun kaulus oli otettu pois? Hän seisoi hyvin hiljaa. Hän katsoi hänen imevän sitä. Hän katsoi ympärilleen mökissään, saviruukut tippumisen alla, käsin tehty tuoli, köysi roikkumassa nipuissa kattopalkeista, ja sitten takaisin häneen. Hän oli suojellut pohjoisten alueiden ylikomentaja mökissä, joka vuosi 3 paikasta.
Hän oli saanut hänet nukkumaan köysintekijän patjalla ja syömään 3 päivää vanhaa leipää. Hän sanoi hyvin hiljaa, että hän toivoi, että hän olisi kertonut hänelle aikaisemmin. Hän sanoi, ettei hän ollut varma, auttaisiko hän häntä, jos hän tietäisi. Sanat laskeutuivat häneen oudosti. Hän ajatteli ikkunassa olevaa lasta. Hän ajatteli 3 sekuntia. Hän kertoi hänelle, että hän olisi auttanut häntä joka tapauksessa. Että kahle oli sama kahle riippumatta siitä, kuka sitä käytti. Hän katsoi häntä pitkään. Sitten ovi avautui. Ensimmäisenä sisään tullut soturi oli valtava jopa örkkistandardien mukaan. Ja hänen ilmeensä, kun hän näki Edinin, ei ollut ystävällinen. Hänen nimensä, Vara sanoi selvästi auktoriteetilla, oli Gothan, ja hän palveli häntä, ei päinvastoin. Tämän hän teki selväksi 3 voraikielen sanalla, joilla oli se vaikutus, että Gothan astui välittömästi taaksepäin Ediniltä. Hän puhui sotureilleen useita minuutteja. Edin ei ymmärtänyt mitään, mutta hän pystyi lukemaan sen muodon, auktoriteetin hänen ryhdissään, tavan, jolla muut vastasivat, siirtymisen etsintäryhmästä saattueeksi. Hän oli palannut roolinsa täysin ja välittömästi. Sitten yksi ulkona olevista sotureista huusi. Miehet, jotka olivat myyneet hänet, eivät olleet luovuttaneet. He olivat palanneet, eivät yksin, eivätkä hänen vuokseen. He työskentelivät välittäjälle, joka oli tajunnut, mitä hän oli menettänyt, ja he olivat tulleet hakemaan omaisuutta tai eliminoimaan sen. Heitä oli 9. Varalla oli 5 vartijaa ja itse Vara ja Edin. Hän kertoi hänelle, että hän tunsi maaston. Jokaisen polun, jokaisen onkalon, jokaisen paikan, jossa metsä kapeni ja numerot lakkasivat merkitsemästä. Hän katsoi häntä, todella katsoi, ja sitten hän antoi hänelle 1 nyökkäyksen. Seuraava ei ollut loistava taistelu. Se oli sotkuista ja pelottavaa, ja Edinin kädet tärisivät suurimman osan ajasta, mutta hän tiesi, missä maa muuttui pehmeäksi ja nielaisi jalansijan, ja hän tiesi harjanteen, jossa ääni matkusti petollisesti, ja hän tiesi myllyn takana olevan onkalon, jossa 5 miestä saattoi pitää asemaa 9 vastaan, jos he eivät antaneet itsensä erota. He eivät eronneet. Kun se oli ohi ja miehet olivat paenneet tai aseista riisuttu, Vara löysi hänet istumasta kivellä pääpolvien välissä. Hän istui hänen vieressään. Hän ei sanonut mitään hetkeen. Sitten hän kertoi hänelle, että se oli rohkein asia, jonka hän oli nähnyt joltain ilman haarniskaa tai koulutusta. Hän sanoi sen suoraan ilman koristelua. Hän sanoi, että hän oli ollut enimmäkseen kauhuissaan. Hän sanoi, että nämä asiat eivät olleet toisiaan poissulkevia. Hiljaisuudessa, joka seurasi molempien hengitystä, adrenaliinin valuessa pois. Hän laittoi kätensä hänen kätensä päälle. Hänen kätensä oli 2 kertaa hänen kokonsa. Se oli lämmin. Hän ei liikkunut. Eikä hänkään. Hän sanoi hänen nimensä Vara. Ei hänen arvoaan. Vain hänen nimensä. Ja hän kääntyi katsomaan häntä, ja hän kertoi hänelle totuuden, että hän ei välittänyt siitä, mitä hän komensi, tai mitä hän omisti, tai mikä merkki oli hänen olkapäällään. Että hän oli välittänyt hänestä ennen kuin hän tiesi mitään siitä. Ja sen tietäminen nyt ei muuttanut mitään siitä tietystä tosiasiasta. Hän oli hiljaa pitkään. Sitten hän sanoi, ettei hänelle ollut koskaan sanottu niin ja tarkoitettu sitä. Että hän oli viettänyt niin kauan ollessaan arvo, että hän oli melkein unohtanut, että sen alla oli henkilö. Että 8 päivässä vuotavassa mökissä köysintekijän kanssa hän oli muistanut. Hän ei ollut nainen, joka itki, mutta hänen äänensä, kun hän sanoi sen, oli tavallista karkeampi. 3 päivää myöhemmin Varin täysi saattue saapui. Heitä oli 40 ratsain tarvikevaunujen ja 2 neuvonantajan ja heraldiikan kanssa. He asettuivat kylän ulkopuolelle siistiin muodostelmiin, ja Karth, joka ei ollut koskaan nähnyt yhtäkään örkkiä, saati 40, katsoi verhotuista ikkunoista kollektiivisessa sanattomassa kauhussa. Vara seisoi tiellä Edin mökin edessä. Hän oli nyt omissa vaatteissaan, palautettu, puhdistettu, kirjailu näkyvissä monimutkaissa. Hän samoli velkaavansa hänelle velkaa, jota ei voinut maksaa tavaroilla tai kullalla. Hän sanoi, että Vorai perinteessä tämän luonteisen elämänvelan vastasi vain 1 tavalla, täydellisellä ja ehdottomalla tarjouksella.
Hän sanoi, ettei hän tarjonnut velvollisuudesta. Hän tarjosi, koska hän halusi. Hän pyysi häntä tulemaan pohjoiseen hänen kanssaan. Ei palvelijana, ei puolisona ihmisperinteessä käytetyn sanan vähäpätöisessä merkityksessä, vaan hänen kumppaninaan, hänen tasavertaisenaan niissä asioissa, jotka olivat tärkeitä neuvotteluissa, luottamuksessa, elämässä, jonka hän aikoi rakentaa. Kun hän oli selvinnyt politiikasta, joka oli melkein tappanut hänet. Hän kertoi hänelle, että hän oli ollut komennossa 25-vuotiaasta lähtien, eikä hänellä ollut koskaan ollut elämässään ketään, jonka läsnäolo oli yksinkertaisesti hyvää. Hän kertoi hänelle, että hän oli yrittämättä rehellisin ihminen, jonka hän oli koskaan tavannut. Hän kertoi hänelle, että hän ymmärsi, jos hän sanoisi ei, että hänen elämänsä oli täällä ja se oli todellinen elämä, että hän jättäisi hänelle resursseja, suojaa, mitä tahansa hän tarvitsi. Mutta hän halusi hänen tietävän, että hän pyysi. Hän seisoi mökkinsä edessä, paikattua kattoa, saviruukkuja, köysi nippuja ja katsoi häntä. Hän ajatteli kaikkea, mihin hän oli astumassa. Maailmaan, jossa hän olisi puolet hänen kokoisensa ja neljännes hänen arvoisensa, eikä lainkaan hänen kansansa odotuksia. Maailmaan, jossa oli politiikkaa, komentoa ja sosiaalisia rakenteita, joita hän ei ymmärtänyt, jossa hän olisi aina ihminen, aina tavallinen, aina se, jota piti selittää. Hän ajatteli, mistä hän oli kävelemässä pois. Isänsä työkalut. Spoolin hautapihan reunalla. Metsurien miehet, jotka ostivat hänen köyttään. Hiljaisuus. Hän kertoi hänelle olevansa peloissaan. Hän sanoi tietävänsä. Hän kertoi hänelle tekevänsä todennäköisesti virheitä, nolostuttavansa häntä, ymmärtävänsä asioita väärin. Hän sanoi odottavansa tätä ja piti sitä hyväksyttävänä. Hän sanoi, ettei hän halunnut hänen kuningaskuntaansa tai hänen resurssejaan. Hän halusi hänen tietämän sen selvästi. Hän sanoi tietämänsä senkin. Hän sanoi, että se oli itse asiassa merkittävä osa syytä, miksi hän pyysi. Hän oli hiljaa hetken. Sitten hän sanoi kyllä, ei kovaan ääneen, vain kyllä. Hän ylitti heidän välisen etäisyyden 2 askeleella ja pani kätensä hänen kasvojensa molemmille puolille. Hänen kätensä, jotka olivat käyttäneet aseita ja allekirjoittaneet sopimuksia, muokanneet armeijoiden liikkeitä ja pitäneet häntä varovasti. Sillä tavalla, jolla pidät jotain, jota pelkäät rikkovasi. Hän pani kätensä hänen käsiensä päälle. Hänen takanaan 3 Käthin asukasta oli tullut ulos mökeistään katsomaan. Hänen takanaan 40 voraisoturia oli mennyt hyvin hiljaisiksi. Kumpikaan heistä ei kiinnittänyt huomiota mihinkään siitä. Vastustus ei kestänyt kauan. Voraileirissä se alkoi ennen kuin he olivat ratsastaneet täyden päivän pohjoiseen. Vanhempi neuvonantaja nimeltä Kresat teki asemansa tunnetuksi huolellisesti muotoiltujen neuvottelukanavien kautta, ehdottaen, että ylipäällikön harkintakyky oli vaarantunut hänen koettelemuksensa vuoksi, että ihmiskumppani oli poliittinen rasite, että klaanin käsitys vahvuudesta riippui siitä, että komentaja ilmentäisi vorai-arvoja. Vara kuunteli häntä. Sitten hän kertoi hänelle, ettei hän ollut selvinnyt petoksesta, vankeudesta ja väijytyksestä vain antaakseen neuvonantajan kertoa hänelle, miten hänen henkilökohtaista elämäänsä tulisi johtaa. Hän sanoi tämän hiljaa. Krest ei enää nostanut asiaa esiin suoraan, mutta muut tekivät. Soturi nimeltä Orvin, joka oli halunnut Varin kättä 3 vuotta asianmukaisten klaanikanavien kautta, käytti aiemmin haasteoikeutta, kun he saavuttivat pohjoisen linnoituksen. Vorai-perinteessä tämä oli laillinen prosessi. Kilpailija saattoi vaatia kelpoisuuskokeen, kun komentajan kumppani oli valittu. Kokeen ei tarvinnut olla fyysinen, se voitiin arvioida muilla perusteilla. Orvan, joka oli 2 kertaa Edin painoinen ja oli taistellut 11 kampanjassa, odotti taistelukutsua. Hän halusi tehdä asian näkyväksi. Hän ei ollut julma, vain varma, mikä on joskus vaarallisempaa. Edin, kun hänelle kerrottiin tästä, oli hiljaa hetken. Sitten hän kysyi, millainen koe voisi olla. Kun Gotran, joka oli hitaasti ja ilmoittamatta alkanut pehmentyä häntä kohtaan, selitti vaihtoehdot, Edin valitsi neuvottelun. Koe asetettiin, jokaiselle haastajalle annettaisiin kiistanalainen asia, todellinen, otettu Varin todellisista tapausasiakirjoista,
ja hän perustelisi ratkaisun klaanin vanhinten paneelille. Oran oli ollut neuvostossa vuosia. Hän tunsi protokollat, historian, asianmukaiset muodot. Edin pyysi 3 tuntia tapausasiakirjoihin ja Gothania kääntämään. Kokeessa Orvan perusteli täydellisellä Vorai-muodolla, perinteellä, ennakkotapauksella, aseman vahvuudella. Hänen perustelunsa oli oikea kaikkien klaanin sisäisten standardien mukaan. Edinin perustelu oli lyhyempi. Hän katsoi kiistanalaista tapausta, 2 aliklaanin välistä raja-aluetta, jota ei ollut ratkaistu 11 vuoteen, ja kertoi vanhimmille todellisen kustannuksen jatkuvasta kiistasta kauppahäviöiden, rekrytointivahvuuden ja molemmilla puolilla perhettä olevien sotilaiden moraalin kannalta. Hänellä ei ollut ennakkotapausta mainittavaksi. Hänellä oli aritmetiikkaa ja sellaista selkeyttä, joka tuli siitä, ettei hänellä ollut panosta siihen, kuka oli oikeassa, vain siihen, mikä toimi. 2 5 vanhimmasta muutti kantaansa sen loppuun mennessä. Se ei ollut voitto, mutta se riitti. Orvan, hänen kunniakseen, veti haasteensa takaisin. Hän ei tehnyt sitä lämpimästi, mutta hän teki sen muodollisella tunnustuksella, että Varin valinta oli osoittanut ajattelulaatua, jota hänen neuvostollaan ei ollut. Ihmisten puolelta vastaus oli yksinkertaisempi ja rumempi. Sana levisi, kuten sana aina levisi. Kthin kylä jakautui jyrkästi, jotkut ylpeitä, jotkut kauhistuneita, useimmat yksinkertaisesti hämmentyneitä. Alueellinen lordi lähetti Varin leiriin tiedustelukirjeen, joka oli muotoiltu riittävän huolellisesti loukkaavaksi ilman, että se olisi ollut toimenpiteisiin ryhdyttävissä. Hän vastasi niin suotuisella kauppatarjouksella, että lordi havaitsi itsensä kykenemättömäksi ylläpitämään vastustustaan ilman, että hänestä olisi tullut naurettava. Edin sai kirjeen mieheltä Drovenista, jonka kanssa hän ei ollut puhunut vuosiin, ilmoittaen hänelle, että se mitä hän teki oli nolostuttavaa ja vaarallista. Hän luki sen ja käytti sitä sytyttääkseen tulen sinä iltana. Oli kuitenkin hetki, joka melkein mursi hänet. 3 viikkoa myöhemmin, muodollisella neuvostopäivällisellä linnoituksessa. Hän oli katsonut, kuinka Varin johti vaivattomasti 30 vanhemman soturin huonetta, kääntäen murteiden välillä, ratkaisten tarvikekiistan, vastaanottaen raportteja 4 kenttäupseerilta samanaikaisesti, samalla kun hän ylläpiti monimutkaista diplomaattista keskustelua. Hän oli poikkeuksellinen. Hän oli täysin omassa elementissään. Hän oli sillä hetkellä joku, jonka maailma oli niin laaja ja niin hänen ulottumattomissaan, että hän tunsi itsensä kutistuvan. Hän oli pyytänyt poistua aikaisin. Hän oli löytänyt hänet muurikäytävältä katselemasta vuoria. Hän istui hänen vieressään. Hän ei kysynyt, mikä oli vialla. Hän odotti. Hän kertoi hänelle lopulta olevansa peloissaan, että hän olisi aina kivi, jota hän kantoi, eikä käsi, jota hän piti. Hän oli hiljaa hetken. Sitten hän kertoi hänelle, että paras strateginen neuvo, jonka hän oli saanut 3 vuoteen, oli häneltä keskustelussa köysikiistasta, koska hän oli nähnyt sen hänen maailmansa ulkopuolelta. Hän kertoi hänelle, että hänen neuvonantajansa kertoivat hänelle, mitä perinne sanoi. Hän kertoi hänelle, mikä oli totta. Hän sanoi, ettei hänellä ollut tarpeeksi sitä. Hän kertoi hänelle, että hän oli viettänyt 6 vuotta ihmisten ympäröimänä, jotka tarvitsivat hänen olevan täsmälleen sellainen kuin hän oli. Hän oli ensimmäinen ihminen, joka ei koskaan tarvinnut häneltä mitään muuta kuin hänen seuraansa. Hän katsoi vuoria vielä hetken. Sitten hän otti hänen kätensä. Hän antoi hänen. 6 kuukautta myöhemmin he asuivat Ashenfordin rajapostissa, asutuksessa, joka ei ollut täysin ihmisten eikä Vorai-aluetta, mikä sopi heille molemmille. Se oli käytännöllinen ratkaisu mahdottomaan tilanteeseen, ja sillä oli tahaton vaikutus tulla joksikin aidoksi. Paikka, jonne molempien yhteisöjen kauppiaat tulivat, koska se oli turvallinen, ja jäivät, koska ruoka oli hyvää. Ruoka oli hyvää, koska Edin oli alkanut kokata postin matkustajille, ja hänen repertuaarinsa oli laajentunut merkittävästi Vahan konsultoinnin avulla vain maustamistekniikoista, jotka hän muisti lapsuudestaan. Hänellä oli nyt suurempi liesi. Hänellä oli ruukkuja, joiden ei tarvinnut kerätä sadevettä. Katto ei vuotanut. Aamuisin hän heräsi ennen häntä ja teki tulen ja sai veden kuumenemaan hänen noustessaan. Hän ei ollut lempeä herättäjä. Hän nousi kuin pitkältä matkalta palaava, välittömästi valpas,
välittömästi inventaarioon ryhtyvä. Hän oli oppinut sanomaan jotain tavallista välittömästi antaakseen hänelle ankkurin. Hän saattoi kertoa hänelle säästä tai päivän odotettavissa olevan kauppiaan nimestä tai jostain pienestä, jonka hän oli huomannut edellisenä päivänä. Hän oli kertonut hänelle kerran hiljaa, että tämä oli hänen päivänsä paras osa. Hän vietti aamunsa komennon parissa, viesteissä, raporteissa, olemassaolonsa jatkuvassa painossa. Hän oli oppinut tarpeeksi vuoraita hoitamaan kirjeenvaihtoa Gothanin avulla, ja hänestä oli tullut, ilman että kumpikaan heistä oli sitä päättänyt, jotain hänen sihteerinsä ja hänen kaikumurmansa väliltä. Hänellä ei ollut titteliä. Hänellä ei ollut arvoa. Hän istui hänen vieressään työpöydän ääressä ja sanoi toisinaan asioita kuten, tuo vaikuttaa monimutkaiselta, kun sen ei tarvitsisi olla. Ja hän kuunteli, ja joskus hän oli samaa mieltä. Iltaisin he istuivat tulen ääressä, ja heidän välillään oleva hiljaisuus oli mukavaa. Hänellä oli vähemmän painajaisia. Kun hänellä niitä oli, hän oli paikalla. Ja se tuntui auttavan enemmän kuin mikään, mitä hän todella pystyi tekemään. Hän teki edelleen köyttä, ei tulon vuoksi. He eivät tarvinneet tuloja, vaan koska sen rytmi oli hänen rytminsä, ja hän ei halunnut tulla joksikin, joka oli unohtanut, mistä hän oli kotoisin. Joskus hän katsoi häntä työskentelemässä. Joskus hän pyysi häntä opettamaan uutta tekniikkaa, ja hän oli edelleen liian vahva, ja häntä piti muistuttaa kuuntelemaan materiaalia. Eräänä iltana, kun tuli paloi ja vuoriston kylmyys painoi ikkunoita vasten, hän otti käteensä pätkän valmista köyttä, jonka hän oli jättänyt pöydälle, ja käänteli sitä käsissään. Hän sanoi ajatellensa usein tuota ketjua, seinässä olevaa pulttia. Hän sanoi ajatellensa niitä 3 sekuntia, jotka hän oli seissyt sateessa ennen kuin päätti mennä sisään. Hän sanoi olevansa iloinen, että hän oli käyttänyt ne päättäen niin kuin hän teki. Hän katsoi häntä, tätä valtavaa, poikkeuksellista, monimutkaista ihmistä, joka oli kävellyt hänen elämäänsä hänen pahimman hetkensä kautta, ja ajatteli kuinka vähän hän oli omistanut heidän tavatessaan, ja kuinka vähän se oli muuttunut, ja kuinka täysin kaikki oli erilaista. Hän kertoi hänelle, että hän oli antanut hänelle takaisin hänen arvonsa, että hän ei ollut tajunnut menettäneensä sitä, ennen kuin hän näytti hänelle, että se oli siellä. Hän laski köyden ja katsoi häntä niillä tummilla, arvioivilla silmillään, ja se, mitä niissä nyt oli, ei ollut arviointia. Se oli jotain vakiintunutta ja varmaa ja todellista. Hän kertoi hänelle, että hän oli antanut hänelle jotain, mitä hän ei ollut koskaan saanut 31 vuoden aikana, kun hänet oli kasvatettu johtajuuteen, yhtään päivää. Täysin tavallinen, ilman että kukaan tarvitsi häneltä mitään muuta kuin hänen läsnäolonsa. Ulkona kauden ensimmäinen lumi alkoi sataa Ashenfordiin. Sisällä tuli oli riittävä. Liesihellalla olevissa ruukuissa oli jotain, joka tuoksui vorai-mausteilta ja 2 ihmisen erityiseltä lämmöltä, jotka olivat keksineet, että rehellisesti yritetty mahdoton asia oli selviytymiskelpoinen. 2 maailmaa, 1 tuli ja kaikkia laskelmia vastaan, joita kumpikaan heistä oli koskaan tehnyt, se oli enemmän kuin tarpeeksi. Jos olisit Edin seisomassa siinä sateessa kuulemassa sitä ääntä, olisitko mennyt sisään? Ja nyt kun tiedät, kuka hän todella oli, luuletko hänen tehneen oikean valinnan? Kerro meille kommenteissa ja tilaa, jotta olet täällä, kun seuraava tarina alkaa.